informaatiosarjassamme näpsäkät korjaukset, jotka kuka tahansa voi tehdä itse ihan perustyökaluilla. Sälekaihdin ei käänny, vaikka pyörittää. Sitten kun kokeilee vetää, niin näkyy, että jotain on irti ja tää liikkuu ihan villivapaasti. Korjaus on helppo. Ihan ensiksi ikkuna pitää saada auki. Kunnolla auki. Kuten näkyy, niin tämä palikka siirtää molempia ikkunoita samassa suhteessa, niin tehdään silleen, että tuo takimaiseen ei kosketa, kun se on rajoitin, mutta tämä etumainen, niin vedetään tuolta tämmönen osa ulos. Se on joskus aika jäykkä, voi joutua käyttää vähän voimaa. Ja sitten tää lähtee avautumaan. Meillä on tuolla ylhäällä niin miltei vastaava tommonen mutteri. Pää menee tonne hahloon, vai mikä nyt lieneekään toi osa kuitenkin. Se menee sinne, niin toi kun on napattu auki, avataan ikkunaa vähän lisää, niin nyt ne on erillään. Ja nyt me saadaan tää sisempi ruutu kokonaan tälleen auki. Ja näitä ei ole tarkoitus niinku pitkiä aikoja jättää auki, että älä jätä sitä näin ja sit häviit viikoksi Kreikkaa ja tuu sit takas, vaan hoidat tää paris minuutissa. Jos tuntuu, että kestää, niin ikkuna voi painaa kiinni. Nappaa tukevat keittiöjakkarat tai jakkara ja kapua ja voidaan todeta, että tässä tapauksessa kiinnitys ei ole pettänyt. Siinä on tommoinen ruuvi ja se näkyy, se ruuvi on siellä sisällä ja sen pitäisi nyt kiristää. Täällä on 2 akselia. Tai siis 1. Tän sisällä kulkee tuo naru, joka hinaa tän sälekaihtimen ylös. Ja vähän huonosti näkyy, mutta tää akseli on se, joka sitten pyörii ja tekee sen, että tää liikkuu. Niin nyt meidän pitää saada tää pujotettua takas tuohon paikoilleen ja sitten me kiristetään toi ruuvi. Ja kuten me äsken nähtiin, niin kyseessähän on ihan tommonen pieni uraruuvi, niin tohon nyt käy suurin piirtein voiveitse kärki, pieni ruuvimeisseli tai vanha kunnon Sveitsin armeijan linkkuveitsi, joten erikoistyökalua ei tarvita. Vähän sorminäppäryyttä vaan, eikä telota itseään. Ja kuten poikkileikkaukset nähdään, niin toi akselin toinen päähän on tommonen tasainen. Idea on se, että se ruuvi kiristetään sitä vasten. Ja jos se ei täällä ihan yllä, ei hätää. Tätä voidaan nimittäin työntää, tää yleensä pääseekin vähän liikkumaan, niin tätä voi työntää sormella sen verran, että toi säätötanko yltää sinne. Sitten se vaan kiristää paikkaa ja kohta meillä on toimiva sälekaihdin. No niin, ihan hyvin toimii. Sitten pitäisi saada nämä palikat vielä kohtaamaan. Ja tehdään se silleen, että kun tää liikkuu tässä aika vapaan, työntää sitä rajoitit vasta, kaataa toi niin sanottu portti on auki. Otetaan se ikkunasta kiinni, vähän vaikeet yhdellä kädellä. Ja kun se on tuo ihan ääriasennossa, niin me tiedetään silloin, että toi yläosa nasahtaa tonne. Pidetään niitä käpälillä yhdessä ja sit vaan lukko kiinni ja noin. Ei muuta kuin kovaa ajoa.